Lapinlahden lähde on taiteen, kulttuurin ja mielen hyvinvoinnin keskus. Tiesitkö, että Lapinlahdella on monenlaisia tiloja, joissa muun muassa erilaiset ryhmät kokoontuvat? Pro Lapinlahti hallinnoi tiloja. Lapinlahdella on improvisaatioteatteria, kaupunkiluontokeskuksen toimintaa ja työpajoja, runnorentoutusta, rantusauna, Tai Chi Men, yhteisöviljelytoimintaa, taidepajoja ja näyttelyitä, autismisäätiön ryhmä, keskusteluryhmiä, kuten Suomea suomeksi, kielenvaihtokulma Suomi-Arabia, toipumisryhmiä, Authentic Relating ja miesten piiri. Ja lisäksi on Green Kayak-toimintaa, rumpu- ja läsnäolohetkiä, rento mieli ja keho, kirjoitustyöpajoja, meditaatiota, Yuan Chi Gong, jooga, asahi, heat ja muuta liikuntaa. Ryhmiä on toiminnassa yli 20, tiloja saa myös vuokrata omaan käyttöön. Pro Lapinlahti-yhdistys pyrkii vähentämään yksinäisyyttä sekä tukemaan osallisuutta ja mielenterveyttä. Tervetuloa!